No niin, ja morjesta morjesta arvoisa katsoja. Ja se on Seikkilyyrinen täällä. Ja mitä tää on? Tää on juhannusspesiaali. Ja mitä mä teen tänään? Tänään mä teen infernaaliset grillivartaat näin luonnon olosuhteissa. Ja hei, se mitä meikäläisellä täällä on, niin meikäläisellä on täällä kuule grillin sytyttelyä edessä. Mä kaivan täältä sytytysnesteen esille ja grillihiilet on tossa vieressä. No itse asiassa sytytysneste siellä pitäisi olla. Se kyllä löytyy, tai sit se jäi kotiin. No ei se mitään, hei, mulla ei taida olla sytytysnestettä, mutta kyllä me tää jollain hommalla saadaan kuitenkin sytytettyä. Ja se, mikä on tässä homman nimi, on se, että me sytytetään toi nuotio. Mulla on hiiliä mukana ja tällaista, niin löytyy ja sillä me pistetään kuule nuotio menemään. Ja se, millä mä sitten lopulta tulen paistamaan, niin on tämmönen halstari, minkä mä ostin justiinsa kaupasta, halvalla sain. Niin saadaan kuule vartaat tähän näin väliin ja ne paistumaan. Mutta mennään nyt tosiaan ensimmäisenä sitten kuule sytyttelemään notskia. No niin. Noin. Joo, ja mä oon vähän asetellut tähän hiiliä. Ja nyt kuule laitetaan tähän naavaa. Luonnon omaa hyvää sytykettä. Niin eiköhän me kuule saada nuotio sillä syttymään. Kunnolla revitään paloiksi tää ja yhtenä könttinä. Ja sitten leviää se tulikin hyvin. Hyvin siitä, niin. Ja tässä alkaa nälkä tulemaan. Nälkä tulee luonnossa. Joo. Tää kuule laittaa nuotio rillaus kuntoon, niin saadaan siitä niin sellaista. Se on sitten hyvä, kun on nuotio iloisesti palaamassa ja valmiina, niin siinä on sitten kiva kuule grillata. Näin. Sitten vähän naavaa, eikä tätä naavaa aika lailla oo tarpeeksi siinä suurin piirtein. Ja vähän tuolta tikkuja tähän päälle vielä. Niin. Saadaan sitten syttymään. Ja sitten se on nuotion sytytysvuorossa siitä. Niin. Katsotaan kuinka iloisesti tää lähtee täällä sytkärillä kuule palaamaan. Täältäkin päin. Eri suunnista. Tuolta. No niin, morjesta morjesta taas. Tätä tulta sytytelty tossa noin ja tulen sytytys onnistui erinomaisen helposti ja mitään vaivaa eikä mitään ongelmia oikeasti ollut. Tai no, niin monesti sitten tulta sytyttäessä ainakin toivoo. Mut hei, nyt olisi vuorossa leikkaaminen. Ja tässä on mun leikkauslauta ja siitä sitten kuule aloitellaan. No niin, ja aletaan kuule tästä halloumijuuston leikkauksella vaikka. Näin. Sitten silleen. Muovi pois. Vähän nestettä kaadettiin pois siitä, ettei valuta enempää. Joo, mä vähän katson tästä
itse asiassa se on näin fiksuin tehdä. Ja sitten niinku melkein ehkä tällaisia palasia. Uskaltaisiko sitä? En mä uskalla tämän pienemmiksi laittaa. Noi. Tällöin musta ei oo kyllä niinku sillä hirveesti, jos se on näin isoina palasina, mutta se on fiksumpi, niin ei murene tota. Murene sitten, laitetaan vaikka. Mä nyt paljon otan. Noi. Siinä on halloumiustot leikattu. Otetaan kuule reippaasti seuraavat jutut. Ja laitetaan vaikka vähän sipulia tästä tänään seuraavaksi. Noin. Sitten. Ruvitaan nyt vaikka, että kaksi sipulia riittää. Ei mennyt kolmatta. Heitetään se sinne takaisin. Vedetään se tästä sipulit. Noin. Noin. Tästä näin. Iso päällimmäisen kerros pois. No, sipuli maatuu, sovitaan niin. Ja se mun mielestä maatuu. Näin. Tästä pistetään poikki. Tällöin. Ja mä ite monesti sitten alan saa vartaisiin revittyä ne näistä puolikkaista, niin puolikkaat voidaan laittaa tuonne säilöön. Otetaan sitten seuraava vielä. Sipuli näin. Ja siitä puoliksi. Ja siitä kuule seuraavaksi, arvoisat naiset ja herrat ja kaikki muutkin, saa kuule lihaa esille. Vedetään tästä kuule näin. Pistetään muovi. Ei jätetä muovia luontoon, mutta hetkeksi pitää nyt laskea siihen. Muovi nimittäin ei, arvoisat ystävät, maadu. Sitä ei luontoon saa jättää. Mutta niin. Tästä kuule leikataan. Se on hyvä, kun on tämän näin. Niin kolme hyvää tämmöstä siivua, mistä sitten palottelee pienempiin paloihin. En mä tiedä, onko mulla vähän tylsä veitsi, mutta saa kyllä aika kunnolla hinkata, mutta no, eipä sillä veitsellä niin väliä, kunhan tota saa vaan ennemmin tai myöhemmin kuule lihat leikattua, se on se pääasia. Se on pääasia se. No, kyllä ne aika lailla tästä siivuina ole ja sitten noin. Pitää vähän irrottaa tätä tästä näin. Noin. Sitten vaikka noin. Sitten noin. Siitä. Reippaasti vaan, ei kuule aikaa aikalla, kun nälkänen mies tässä juuri kuule veitsi kädessä, niin kyllä siinä vaiheessa kuule lihat pistetään kuule pienempiin paloihin ja vartaisiin ja sitten kuule aletaan jossain vaiheessa syömään, mutta siihen on vielä aikaa. Ja kuule siitä vielä jatketaan tätä lihanleikkuu operationia. Tästä näin. Tästä kuule kaikki paloiksi. Ei jätetä kuule mitään tota leikkaamatta. Mä kyllä niinku vihaan tätä mun veistä yli kaiken, mutta no. Tuntuu, että tää leikkaaminen ei ikinä ollut näin vaikeeta, mutta no. Kyllähän nää kuitenkin leikkaantuu, se on pääasia tässä hommassa. Se on pääasia, että me saadaan sapuskaa tässä näin. Sitten kuulla lopuksi saatte semmoista bonuskärsimystä, kun meikäläinen vetää jotain infernaalisia kunnon tulisella mausteella maustettuja vartaita, että mä veikkaan, että sillä tulee olemaan viihdearvo. Tai siis sanotaan näin, että ehkä jos joku muu söisi niitä, niin voisi olla viihdearvo, mutta kun mä oon niin kova chilipää, niin ei mulla tunnu missään. Nyt pitää sen verran kyllä korjata omia puheita, kun vähän höpö juttuja sanoin siinä. Niin höpö juttuja, että ei oikeesti tunnu missään, mutta siis teoriassa voisi olla jotain viihdearvoa.
on siinä. Ja sitten kuule pistetään nämä loput tänne vielä, niin siitä sitten kuule vedetään lihat ja aletaan laittaa seuraavana kuule näitä lihoja, lihoja ja muita aineksia niin vartaisiin. Mutta ne on tossa vieressä. Joo. No niin, ja nyt on aika kuule vetää tästä näitä grillijuttuja kuule vartaisiin. Aletaan kuule tota hommia, tässä on niinku ei aikailuja vaan hommia, itse tässä on katkenut ikkuna. Ai perse, heti ensimmäisenä tulee katkenut ikkuna. No se ei oo katkenut ikkuna, otetaan se siitä ja pikaista paranemista siitä ja sipulia kuule vähän siitä niin. Tätä kuule sipulia meillä on sen verran runsaasti, niin tää voi vaikka laittaa toisen siihen heti perään. Toisen palasin, kun nää vähän tuppaleen pienemmän kuin ohuemmanlaisia. Spuulia ja halloumijuustoa siitä. Voi perse, tää meni katki, mutta eipä se haittaa. Toivotaan, että tää ei nyt tästä mene katki. Menee tietenkin mun tuurilla. No ei kato mennyt. Heti kun vähän manasin, niin ei mennyt katki, kun vaikka luulin vahvasti näin. Nyt kuule. No ei kato mennyt tääskään. Ihme tuurin. Pysyy ja siitä sipulia taas vähän se. Tällä tavalla näin. No niin, ja tässä on tosiaan Kaisun takomaustetta, aivan loistavaa maustetta. Ja tätä mä käytän näiden vartaiden maustamiseen. Ja kuule, laitetaan, kun olen maustettanut peliin, niin saadaan ennen pitkää tämä homma valmiiksi. No niin. No niin, ja nyt se on maustettu. Ja se on tässä halstarissa kuule välissä tukevasti. Ja laitetaan se kuule palaamaan nuotioon. Ei nyt ihan palaamaan, mutta kypsymään. No niin, ja siinä ne kypsyy. Pikkuhiljaa ja kohta ollaan kuule syömisen ääressä. Vielä pitää hetki odotella. Kyllä se alkaa maha kurniin, kun tuota hyvää tuoksua tässä haistelee. Harmi, että tää hyvä tuoksu ei tuu teille kameran läpi. Jakaisin mielelläni tää elämyksen teillekin, mutta joudutte nyt luottaa mun sanaa ja kuuntelen, kun mä kehun ja on vesikielellä kuola valuen tässä. Mut hei, kohta palataan syömisen ääressä. No niin, katon, te varmaan näette mitä meikäläisellä on. Ja tää ei oo vielä mitenkään infernaalinen, vaan se infernaalinen osuus kuule tulee tässä. Mulla on poppamiehen valmistamaa hot sauce scorpion. Tää on lukee, että yli 600 000 scovillea. Elikkä on jotain habaneeron verran suurin piirtein. Miedompi kuin Nakamoritz tai Carolina Reaper, mitä mun kanavalla on jo nähty, kun mä vedän. Että tämähän on miedompaa tavaraa ainakin kuin ne. Ja kyllähän tän niinku selviää todella hyvin. Että munhan oli tarkoitus ostaa maitoa. Ja mä unohin ne ihan samalla tavalla kuin sytytysnesteen. Ja samalla tavalla kuin mä unohin myöskin lautaset. Tässä vasta hetki sitten huomattiin, mutta eipä niitä lautasia oikeesti edes tarvi. Ne on turha keksintö. Syödään kuule vaan ihan kuule käsin kaikki. Ja kuule pistetään kuule reilusti tätä näin. Siitä kuule niin. Ja mulla ei oo tosiaan sitä maitoakaan, että ei saada helpotusta, että toivottavasti mä en oikeesti sisuunnun. Mä tässä laitan tätä korkkia kiinni. Kyllä niinku nyt ei oo ikinä korkin kiinni laittaminen kuulostanut näin hyvältä. Mut no niin, laitanko kuule sen enempiä puheita pistää ruokaa suuhun. Mä kyllä, no niin, irtoako nytte. No ne irtoa tuntuu irvaan tältä päästä helpommin. Katsotaan, no joo. Otetaan sieltä, musta tuntuu, että mä saan tästä paremmin otteen. Savua tulee oikein huolella naamalle, mutta ei se mitään kuule maisteta.
Tässä on kyllä vähän vähemmän kuin muistu. No niin, maistetaan, no ei se liitetä. Tässä on kyllä makeus. No joo, niin onkin saatan. Joo. Kyllä muuten tuntuu. Mä en oo kokonaan syönyt, mutta mä asetan sitten vaikka vähän sipulia tästä näin. Joo. Täytyy sanoa, että ensimmäisen palan kohdalla mä mietin, että syönkö mä tätä yhtään enempää. Mutta me ollaan kaksi palaa syöty, niin ehkä mä saatan selvitä tämän koko vartaa. Täytyy sanoa, että tää tulee olemaan kivinen taistelu ihan oikeesti. Tää on ihan helvetin tulista. Ei, tai siis tää ei oikeesti ole niin pahaa, mitä Nakamoritsi on ollut tai joku Carolina Reaper. Ei todellakaan, tai ei ole niin sietänä tätä ainakaan vielä. Mutta näillä tulisilla chileillä tuppaa olemaan semmoinen vaikutus, että ne vielä tulee jonkin verran voimistumaan. Mä en tiedä sitten, että ehkä mä vaan pistän ruokaa ääntä kohti, että koska kohta mä en varmaan tule ottaa lisää ainakaan missä tää hinnasta, niin saadaan mahdollisimman paljon syötyä ainakin tätä varrasta, ettei ihan luusenen lähdet kotiin täältä mettän keskeltä. Sitten seuraava lihapala. Sipuleita tulee. No, tämä on sipuli mukaan. Huhhuh. Tää ihan oikeesti tuntuu. Me ollaan kohta jo puolessa välissä. Tää vedetään ihan oikeesti loppuun. Tää ei oo edes paha. Tää ei oikeesti oo niin paha. Mä ajattelin, että tää on paljon pahempi. Kohdilla. Tässä maistuu jopa lihakin. Ja oikeesti muutakin tulisuutta. Tässä palassa selkeästi ei ollut paljon sitä kastiketta, koska tää oikeesti jo tästä maistuu hyvä lihamaku. No niin. No ja sitten sipuli vaan aina kohdalla. Joo. Tällä hetkellä ainakaan mua ei harmita se maidon puute niin kovasti, koska tää ei vielä mikään hirveä kokemus. Mutta en mä tiedä siis. Mä en tiedä, tuleeko tää vielä vaikuttaa isommin. Kyllä se siis polttaa ihan helvetisti, mutta tän niinku pystyy niinku taistelutaidolla ja sisulla niinku kestämään. Thank you.
Tuo savu ei yhtään auta tätä mun tilannetta. Tää on ihan helvetin kamalaa. Ihan loppupuolella ollaan. Nyt selvitään. Puristaisin kättä nyrkki, jos olisi tila. Ja savua taas lentää silmiin. Helvetti. No niin, jo. Viimeinen pala. Ja tippu nuotio. Ja tämä. Tämä on viimeinen pala. Täytyy henkilökohtaisesti sanoa tässä näin, että jo ensimmäisen palan kohdalla mä ajattelin, että mä en tuu tätä tikkua vetämään kokonaan. Mulla oli semmonen ajatus, että pystynkö mä tähän. Mutta hei, tää on viimeinen pala. Tässä vaiheessa olo ihan hirveä, mutta kun on vain yksi pala, niin jätänkö mä tämän muka syömättä? Se olisi todella huono valinta tässä vaiheessa. Ääntä kohti kuule kultaseni. Nyt se on ohi. Se on ohi. Tai no, itse asiassa ei ihan täysin ohi. Tää tulisuus meinaa sattuu ilman, tuntuu aivan jäätävästi. Ai nyt mitä mulla on vettä täällä, kylmää vettä, mutta ei oo maitoa. En mä kyllä tiedä tota, parashan se olisi jos mä ilman vettä tota selviäisin. Niin. Koska ei sinne saa ottaa vaan hetkellisesti. Maito ei saatanut kunnolla, mutta jos mulla olisi ollut maitoa, mä olisin varmaan oikeasti alkanut juomaan sitä maitoa jo aikoja sitten. Mutta nyt mulla ei ole sitä vaihtoehtoa, niin mä en voi juoda. Täytyy vaan selvitä ja kärvistellä. Mutta hei, eiköhän tää ollut tässä, kun mä vedin tänä. Ja mä toivotan sulle oikein hyvää juhannusta. Ja nähdään kuule seuraavilla videoilla. Kiitos ja moikka moi!